No niin, tervetuloa jälleen tähän toiseen osaan kuuntelemaan, kun kolme miestä keskustelee aiheesta vartija, mikä hetki yöstä on. Olemmeko tulleet ihmiskunnan iltaan? Olemme tehneet maailman tilanteen yleiskatsausta ja vähän sitä, että kertooko Raamattu ajasta, jossa me elämme. Ja sitten vielä on tulossa myöskin tämä, tuleeko Jeesus takaisin ja mikä on seurakunnan ylöstempaus ja koska se tapahtuu suhteessa Jeesuksen näkyvään paluun. Käsittelimme myöskin edellisessä osiossa sitä, kuinka vihan aika tulee ja ketä se koskettaa, jumalatonta maailmaa ja sekä Israelia sitten. Mutta tässä osassa me keskustelemme Israelista ja tässä minun kanssani on Antti Ylipelkonen ja Juhani Laukkonen. Ja minä olen Risto Kujala. Ja nyt sitten menemme tähän mielenkiintoiseen kokonaiskuvaan Israelista. Sitähän on sanottu, että se on ajan kello. Ja joka päivä tapahtuu Israelissa asioita, joita valitettavasti kyllä Suomen uutistoimisto ei kyllä kovin paljon noteraa, mutta kuunnelkaa Seiska TV:n Israel-uutiset, niin pääsette vähän enemmän kärryille sitten, mitä tapahtuu Lähi-idässä. Mutta nyt mennään tähän asiaan, mitä tarkoittaa Israel, ja siellä on tämmöisiä kokonaisuuksia kuin korvausteologia, ja Antti selvität vähän sitä, ja sitten antisemitismi, juutalaisvastaisuus tulee myöskin sitten esille. Mä oon nimenomaan tutkinut näitä alueita, kuunnellut monien puheita nimenomaan Jeesuksen tulemuksesta. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että siksi on tällaista erilaisia näkemyksiä, toisistaan radikaalistikin eroavia, koska Israelin asemaa mielestäni ei nähdä oikein. Että Israelin asema sekoitetaan seurakuntaan liiaksi. Ja tämä on tällainen asia, joka tekee tämän vaikeaksi. Mutta nyt tämä korvausteologia, mitä tämä sitten on? Tämä korvausteologia tarkoittaa sitä, että seurakunta olisi korvanut Israelin. Ja että Israelilla olisi vaan ollut tämä, sieltä tuli Raamattu, sieltä tuli Messias ja kaikki tämä vanha historia, mutta sitten se päättyisi kokonaan Jeesukseen. Ja Israelilla ei olisi mitään tekemistä enää siis Jeesuksen syntymästä eteenpäin, vaan Israel olisikin hyljätty. Tällainen korvausteologian aika helposti saa kyllä Raamatustakin, jos sen ottaa hyvin yksipuolisesti. Esimerkiksi Galattalaiskirjeen 3. luvussa jakeessa 16 on tällainen sanoma. Mutta nyt lausuttiin lupaukset Abrahamille ja hänen siemenelleen. Hän ei sano ja siemenille ikään kuin monesta, vaan ikään kuin yhdestä ja sinun siemenellesi, joka on Kristus. Nyt jos tämä jää vaan tällaiseksi, nythän tästä näkyy siitä, että nyt tämä siemen jäi vain Kristukseen ja tuli tämä pelastus Kristuksen kautta. Ja juutalaiset, israelilaiset eivät enää olisikaan Abrahamin siementä, siis Kristuksen syntymän jälkeen ollenkaan. Mutta nyt pitää huomata, että Paavali ei tässä puhu ollenkaan Israelista, vaan uskon kautta vanhurskautumisesta Galattalaiskirjeessä. Paavali taistelee lainalaisuutta vastaan. Siksi tämä näyttää näin yksipuoliselta. Mutta Jumalalle kiitos, että on sitten laaja-alueellisesti näitä muita Raamatun paikkoja, joita voidaan ottaa tähän esiin. Esimerkiksi Roomalaiskirje 11 ja 1. jae. Tämä Paavali puhetta tässä. Mitä sanon siis? Ei kaiketi Jumala ole hyljännyt kansansa. Pois se, olenhan minäkin israelilainen, Abrahamin siementä, Benjaminin sukukuntaa. Tässä nimenomaan Paavali sitten paljon myöhemmin, kun Jeesus oli jo ristiin naulittu, hän tilittää tässä oikein näin, että hän on siis Abrahamin siementä, Benjaminin sukukunta ja israelilainen. Paavalihan oikeastaan oli kaksinkertaisesti Abrahamin siementä. Hän oli sekä lihallisesti tätä hebrealaista siementä, että sitten hengellisesti vielä Abrahamin siementä. Niin kuin mekin olemme veljen kanssa pakanuudesta kääntyneitä, mekin olemme hengellisesti Abrahamin siementä sisäisesti. Toisen korintolaiskirjeen luvussa 11.22 on tästä samasta aiheesta. He ovat hebrealaisia. Paavali kirjoittaa näin. Minä myös. He ovat israelilaisia. Minä myös. He ovat Abrahamin siementä. Minä myös. Sitten on vielä tästä aiheesta Jesajan kirjasta 41, luvusta 41, jakeet 8-9.
Nyt tämän ohjelman katsojat ja kuulijat, minä oikein pyytäisin, että tarkasti keskitytte tähän lukemaan. Ja tässä nimittäin tulee selkeästi Vanhan testamentin sivulta ilmi, että tarkoitetaankin tätä lopun aikaa, meidän aikakautta tässäkin jakeissa. Mutta sinä Israel, minun palvelijani, sinä Jaakob, jonka minä olen valinnut, Abrahamin, minun ystäväni siemen. Ja nyt se aihe tästä tulee, jota edellä sanoin. Jonka minä olen ottanut maan ääristä ja kutsunut maan kaukaisemmilta periltä, jolle minä sanoin, sinä olet minun palvelijani, sinut minä olen valinnut, enkä sinun halpana pitänyt. Nyt me tästä huomaamme, että kun Raamattu olemme lukeneet, silloin kun Juuda tuli Baabelista, tuotiin pois. He eivät tulleet maan perimmäiseltä ja kaukaisimmalta ääriltä. He tulivat sieltä Baabelin alueelta verrattain läheltä. Mutta tässä puhutaan nimenomaan Israelin kokoamisesta maan kaukaisimmilta periltä. Ja tämä on vielä valtaosin edessäpäin. No, kuinka sitten? Näkyykö korvausteologian henki historiassa? Nämä on nykyään meillä ihan meidän tavallisten ihmisten ja uskovia. Näitä on helppo nyt ottaa, näitä saa netistä ihan oikeana tietona, mutta se mitä minäkin olen näitä saanut sieltä, niin mä oon toki aikaisemmin lukenut jo, saa sanoa, että melkein 40 vuotta sitten, kun on uskoon tullut, niin silloin näitä samoja tietona, näitä oli silloin jo kirjoitettuna. Nyt joitakin näitä, joita sanotaan kirkkoisiksi. Tällainen kirkkoisä kuin Justinus Marttyyri, 100-165, tässä on hänen elinvuotisia vuosiluvut, siis hyvin varhain. Paavalihan nimittäin sanoo näin, että minun lähtöni jälkeen tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä, siis seurakunta eivät säästä. Nyt tämä Justinus Marttyyri julisti tällä tavalla. Jumalan liitto Israelin kanssa ohi. Pakana kristityt korvanneet Israelin. Vaikka mä edelläni luin näitä kohtia, mitä tässä Paavalin kirjassa oli, mitä oli Jesajassa, ne on silloinkin ollut myöskin näiden kirkkoisien luettavana ihan täysin. Mutta tällaiseen tulokseen he ovat tulleet. Heidän henkilökohtaista uskoansa minä en tokikaan missään tapauksessa me kiistä. Mä olen heistä joistakin lukenut, että ainakin useat heistä ovat eläneet hyvin pyhää elämää. Ja julistaneet evankeliumiakin varmasti ihan oikeinkin, niin kuin siis pelastuksen evankeliumia. Mutta tämä Israelia koskeva asia, tämä on heiltä todella pahasti pimennossa. Sitten on Eusebius, näitä on paljon muitakin, mutta mä oon joitakin ottanut. 275, 339 on hänen elinaikansa, siis vuosiluvut. Julisti, kiroukset kuuluvat juutalaisille, siunaukset kuuluvat kirkolle. Alkaa näitä pimeitä vuosisatoja. Kuinka paljon on uskoviakin tapettu ja juutalaisia on tapettu. Nyt kun on tällainen julistus ollut, totta kai tämä on synnyttänyt tiettyä hedelmää tietenkin. Sitten on seuraavaksi tällainen kuin Johannes Kristomos, 347, 407. Juutalaisilla ei ole mitään toivoa, että he koskaan saisivat Jerusalemia takaisin. Vaikka se on Vanhan testamentin kirjoituksissa selkeästi heidänkin luettavissa ollut, että heidät palautetaan. Mutta he ovat hengellistäneet sen. Että se ei voi tarkoittaa sitä Israelia, juutalaisia, jotka ovat siellä pakanakansojen seassa. Mutta näin siinä vaan on käynyt, että heidän alkuosansa on palautettu jo, he asuvat siellä luvatussa maassa. Sain vasta varsin sanoa, että alkuosa, se lopullinen heidän suuri eksodus on vielä edessäpäin. Sitten mennäänkin jo, tässä on ollut paljon välissä näitä, mutta niitä nyt on turha enää tämän enempää näitä vanhoja sieltä ottaa. Mennään tähän lähelle meidän aikakauttamme. Oikeastaan voisi olla lähihistoriaan, jossa on jo kirjapainokoneilla painettu paperille tiedot. Tohtori Martin Luther, 1483-1546, kirjoitti kirjan juutalaisista ja heidän valheistansa, suomentanut T.T. Karanko vuonna 1939. Tämä on uskomaton paikka näin yhtäkkiä ajatella, että Lutherillakin oli kuitenkin voimakas juutalaisviha. Ilmeisesti se varmasti tuli siitäkin, että hän aluksi luuli saavansa juutalaiset puolellensa,
mutta kun hän ei saanut, siis roomalaiskatolista kirkkoa vastaan. Mutta kun hän ei saanutkaan, niin hänelle tuli kova viha juutalaista kansaa kohtaan. Se näkyy toki hyvin laaja-alueisestikin. Esimerkiksi tällainen tapahtuma. Hän kirjoittaa aina, että heidän synagogansa tulee polttaa, heidän talonsa hävitettäköön. Kaikki omaisuus, hopea ja kulta pois heiltä. On paljon, mitä on muutakin. Toki voisi tästä Lutherin kirjasta ottaa ja kertoa, mutta en tämän enempää sitä nyt kerro. Mutta sitten on tällainen tapahtuma, tämä niin sanottu kristalliyö. Hitler aikanaan otti tästä Lutherin kirjoittamasta kirjasta 9 painosta. Hän kunnioitti niin suuresti Lutherin kirjoituksia, että ajoitti kristalliyön tapahtumat Lutherin syntymäpäivään marraskuun 10. Nyt kun näitä synagogia oli poltettu ja juutalaisten liikkeitä, niin jonkun verran jo siinä yhteydessä oli poltettu myöskin ihan eläviä juutalaisia ihmisiäkin. Ja tällainen tausta valitettavasti on uskon puhdistajalla Martin Lutherillakin. Meidän on hyvä näistä kuitenkin ihan kuulijoina ja katselijoina tietää ja ymmärtää, että emme ihan mitä sattuu ota vastaan näistäkään alueista. Mutta sitten edelleen jatkuu. Mennään näihin Jeesuksen tulemuksen merkkeihin. Siksi mun mielestä näissä on niin paljon tällaista sekaannusta, koska tosiaan Israelin kansan ja seurakunnan erilainen tehtävä ja asema Raamatussa, sitä ei tahdota millään huomata. Se tuntuu hyvin vaikealta nähdä. Ja siksi on mekin olemme oikein kokeneet, että me tämän ohjelman tekisimme ja teemmekin ja yritämme selvittää parhaan kykymme mukaan nimenomaan Jeesuksen tulemusta, kuinka se tapahtuu 2 vaiheessa. Mä haluan lukea vaikka Jesajan kirjan luvusta 26. Se ei ole mulla tässä vielä auki. Se on vähän pidempi jakso, että en ole sitä tuohon kirjoittanut. Jakeesta 15 lähtien. Sinä olet lisännyt kansan, Herra, olet lisännyt kansan, olet kunniasi näyttänyt, olet laajentanut kaikki maan rajat. Tämä jossakin tapauksessa hiukan jo koskee tämän ajan Lähi-idässä olevaa Israelia. Herra, ahdistuksessa he etsivät sinua, vuodattivat hiljaisia rukouksia, kun sinä heitä kuritit. Niin kuin raskas vaimo, joka on synnyttämäisillään, vääntelehti ja huutaa kivuissansa. Niin me olimme sinun edessäsi, Herra. Tämä kertoo nyt Israelin kansasta ja tämä tällaiset synnytyskivuthan jossakin määrin nyt jo ovat heillä alkaneet. Me olimme raskaina, vääntelehdimme, mutta oli niin kuin olisimme synnyttäneet tuulta. Emme saaneet aikaan pelastusta maalle. Maanpiden asukkaat eivät ilmoille päässeet, mutta sitten jatkuu toisella tavalla. Mutta sinun kuolleesi virkovat eloon, minun ruumini nousevat ylös. Herätkää ja riemuitkaa te, jotka tomussa lepäätte, sillä sinun kasteesi on valkeuksien kaste ja maa tuo vainajat ilmoille. Nyt tässä puhutaan täysin selkeästi siitä hetkestä, kun Jeesus tulee. Ja nimenomaan tuo vainajat ilmoille, siis kuolleet heräävät. Tämä on vanhaa testamenttia. Tässä vielä ei sitä sanota, että myöskin me, jotka olemme täällä elossa, tulemme nousemaan samassa hetkessä. Siellä vanha testamentti ei tällaisia asioita sillä tavalla tunne. Ne uskottiin vasta Paavalin kautta varsinaisesti. Mene kansani kammioisi ja sulje ovet jälkeesi. Lymyä hetkinen, kunnes viha on ohitse mennyt. Nyt tämän ohjelman katselijat, tässä on erikoinen lause. Lymyä hetkinen, kunnes viha on ohitse mennyt. Tämä tarkoittaa sitä maan päälle olevaa vihan aikaa. Nyt joku joukko otetaan selkeästi pois sitä ennen. Laitetaan lymyämään, kunnes tämä viha on ohitse mennyt. Tätähän on vaikea sovittaa mihinkään muuhun kuin siihen asiaan, että tämän Jeesuksen tulemus on 2-vaiheinen. Ensin temmataan pois seurakunta ja siinä yhteydessä myöskin sitä ennen nukkuneet ja kaikki vanhan liiton pyhät. Ja sitten jatkuu jakeesta 21. Siellä katso, Herra lähtee asunsijastaan,
kostamaan maan asukkaille heidän pahat tekonsa, ja maa paljastaa verivelkansa, eikä surmattujansa enää peitä. Mä vähän tästä jotakin sanon. Kuinka tämä voisi olla? Seurakuntaa varten tämä koston aika. Herra lähtee asun sijastaan kostamaan maan asukkaille heidän pahat tekonsa. Silloin kun me tulimme uskoon, niin sinun kohdalla ja sinun kohdalla, me olimme tuomiolla. Meidät tuomittiin siinä hetkessä. Me itse tuomitsimme itsemme. Minäkin muistan niin elävästi sen hetken, kun viime vuosituhannella, vuonna 1978, tammikuun 10. päivä siellä Lapuan urheiluhallin tilaisuudessa, kävelin sinne eteen, en ollenkaan mennyt kovin rohkeana. En mitenkään pää pystyssä ja takakenossa, vaan toisinpäin. Mua painoi syntielämä. Ja menin sitten sinne rukouskammionkin. Ja siellä veljet laski kätensä mun päälle ja julisti mulle synnit anteeksi, Jeesuksen Kristuksen nimessä ja vedessä. Herran viha, Herran tuomio poistui mun yltäni siinä hetkessä. Miksi mun pitäisi olla vielä täällä, kun nimenomaan tämä vihan aika tulee tälle jumalattomalle maailmalle ja tulee Israelille? Tämä jae seuraavan luvun 27, tämä ensimmäinen jae kuuluisi vielä tähän samaan lukuun, mutta tämä on väärästä paikasta näköjään katkaasti, joten minä luen vielä tämän yhden jakeen. Sinä päivänä Herra kostaa kovalla, suurella ja väkevällä miekallansa Leviataanille, kiitävälle käärmeelle ja Leviataanille kiemurtelevalle käärmeelle ja tappaa lohikäärmeen, joka on meressä. Tässä on tällaista kuvainnollista puhetta, kun Jeesus tulee siis näkyvästi. Ja nyt tämä osa ihmiskunnasta, joka on uskossa Herran Jeesukseen, on siellä kammioissa, taivaan kammioissa, pois tästä ajasta. Niin sen ajan lopussa, kun Herra siis näkyvästi tulee, sielun vihollinen tullaan ottamaan kiinni. Ja sitä tarkoittaa tämä tällainen kuvainnollinen jae, tämän luvun 27 ensimmäinen jae. Ja tällaiset valtavat tapahtumat meillä on nyt edessäpäin. Ja meidän tehtävämme on tässä ohjelmassa yrittää parhaan kykymme mukaan tuoda tämän Jeesuksen tulemuksen erilaisia vaiheita nyt tästä lähtien sitten ilmi. Nyt jompikumpi teistä voitte tästä jatkaa. No niin, jatkamme tässä aiheessa Israel-ajan kello. Ennen kuin Juhani jatkaa, mitä hänen sydämellään on, niin on hyvin mielenkiintoista nähdä se, että me olemme nähneet, siis meidän lähihistoriassa me olemme nähneet, että Antti olet syntynyt vuonna 1948, jolloin Israel itsenäistyi. Ja se oli aivan mahdoton ajatus vielä tuossa 1600-1700-luvulla, että Israel voisi mennä omaan maahansa. Ja ihan prikullensa, niin kuin Raamattu on sen kertonut, minä kokoan kansani. Ja niin kuin sanot, että Exodus on vielä kesken, siellä on kadonneet heimot vielä palaamatta. Juutalaiset juudaheimo pääasiassa on siellä joitain muita vähän, mutta Israel on olemassa. Ja haluan tässä kohtaa mainita sen, että mitä varten siellä käydään niin valtavaa kamppailua ja taistelua. Kun Jeesus sanoi näin, että te ette näe minua ennen kuin sanotte siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, ja se sanottiin juutalaisille. Eli sitten Jeesus tulee näkyvällä tavalla, kun Israel huutaa Jeesuksen puoleen siinä lopuinen ahdistuksessa, mitä sanotaan Jaakobin ahdistukseksi. Mutta sielunvihollinen vihaa Israelia juuri sen tähden, että sitä ei koskaan sidottaisi, niin kuin Antti tuossa viittasi siihen kun Jesaja 26, ja kun tulee sitten vielä ilmestyskirjassa hyvin vahvastikin esille, että saatana sidotaan ja heitetään helvettiin sen tähden, ettei hän enää kansoja eksyttäisi. Mutta se kulminoutuu siihen, että juutalainen kansa on olemassa omassa maassaan ja se huutaa, tule Herra Jeesus. Että on sillä tosi mielenkiintoinen tehtävä, vaikka suurin osa juutalaisista tänä päivänä, kun Israelissa, ei tunne edes Messiasta. Peitevaate on heidän silmillään, mutta eräänä päivänä siellä ahdistuksen viimeisinä hetkinä se otetaan pois ja he katsovat häneen, jonka ovat lävistäneet. Eli koko Jeesus tulee näkyvällä tavalla. Ja tämä on mielenkiintoinen juttu ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että me suhtaudumme Jumalan silmäterään Israelin oikealla tavalla. Mutta Juhani, ole hyvä, sinulla on siinä ajatus. Minua puhutteli 70-luvun lopulla voimakkaasti, kun aloin lukemaan herätyksessä Raamattua, että
miten valtavan paljon tämä Vanha testamentti ja Raamattu puhuu Israelista. Ja tämän myötä oikeastaan mä tulin uskoonkin. Sitten mä joudun niin kuin nöyrtymään siihen, että tämä on Jumalan sanaa. Koulussa oli luettu Israelin historiaa ja näin, ja tiesin, että Israel on itsenäinen maa ja näin, mutta en ollut koskaan ymmärtänyt sitä, että tämä Israel oli 2500 vuotta ilman itsenäisyyttä, ja sitten vuonna 1948 sitten itsenäistyi tämä kansa ja tämä palasi omaa maahansa. Tuossa 5. Mooseksen kirja 4. luku, kun puhuu tästä tilanteesta, Mooses on sillä Nebon vuorella ja ei pääse luvattuun maahan. Jumala vaan antaa hänen katsella tätä luvattua maata ja sen rajoja, ja Joosua lähtee sitten johdattamaan kansansa kotiin. Niin tässä muutamassa jakeessa Mooses puhuu kansalle tämän historian aivan sinne 1000-vuotiseen valtakuntaan asti. Ja se, mikä tässä on niin mielenkiintoista, kun aiheena nyt on tämä ajan kello, Israel on ajan kello, ja kuinka 3400 vuotta sitten Moosekselle Jumala puhui tästä meidän ajasta, niin tämä on niin kuin minua hätkähdyttänyt ja oikein ihailen tätä Jumalan sanaa, että kyllä meillä on kaikki tietävä Israelin Jumala. Mä luen tästä muutaman jakeen ja ihan haluan tähän liittoon jonkun ajatuksen sanoa. Ensinnäkin Raamattu sanoo tässä jakeesta 27 eteenpäin näin, että Herra hajottaa teidät kansojen sekaan. Ei ole vielä menty luvattuun maahankaan, ja Jumala sanoi jo tämän kansan historia eteenpäin, että Jumala hajottaa tämän kansan, Israelin kansan, kaikkien kansojen sekaan. Ja sitten sanotaan näin, että siellä te palvelette jumalia, jotka eivät ole ihmiskätten tekoa, puuta ja kiviä, jotka eivät näe, eivät kuule, eivät syö, eivätkä hajua tunne. Ja sitten sanotaan jakeessa 30. Kun olet ahdistuksessa ja kaikki tämä kohtaa sinua aikojen lopussa, niin sinä palajat Herran sinun Jumalasi tykö ja kuulet hänen ääntänsä. Sillä Herra sinun Jumalasi on laupias Jumala, hän ei jätä sinua eikä hukuta sinua, hän ei unhota sinun isiesi kanssa tekemäänsä liittoa, jonka hän on heille valalla vahvistanut. Ja tämä liitto Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa kosketti ensisijaisesti maata, eli tätä Kanaanin maata, jonka Jumala lupasi Israelin kansalle. Ja nyt kun tämä Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa tehty liitto toistetaan monen kertaan, niin vielä psalmissa 105 sanotaan tällä tavalla jakeesta 8 eteenpäin. Hän muistaa liittonsa iankaikkisesti, säätämänsä sanan hamaan tuhansiin polviin, liittonsa, jonka hän teki Abrahamin kanssa ja Iisakille vannomansa valan. Hän vahvisti sen käskyksi Jaakobille, Israelille iankaikkisesti liitoksi. Hän sanoi, sinulle minä annan Kaanaanin maan, se olkoon teidän perintöosanne. Eli nyt kun me katsellaan Israelia ajan kellona, niin tämä on minun mielestäni yksi valtavimpia Raamatun faktoja ja tätä Jumalan kaikkivaltiutta, kun hän osoittaa tuhansia vuosia sitten, että liitto palautetaan ja se on ikuinen liitto. Ja nyt kun me katsellaan Israelin ajan kelloa ja me nähdään, että Israel on itsenäinen maa ja Raamattu sitten sitoo myös tämän tähän armotalouskauteen, mistä on jo puhuttu, eli seurakunnan aikaan ja tähän ylösottoon, johon me sitten myös palaamme vielä tarkemminkin, niin tämän jälkeen Jumala ennallistaa myös tämän liittonsa sillä tavalla, että tämä pappistehtävät siirtyy 1000-vuotisessa valtakunnassa juutalaiselle kansalle. Tämä, mikä tässä minua on kiinnostanut koko tämä uskossaoloaja, on juuri tämä seurakunnan ylösotto, eli tämän seurakunnan ajan loppuvaiheet, missä me parasta aikaa eletään. Ja tämä Israelin kansan vaiheet ja tämä ajan kello ja nyt mitä siellä tapahtuu ihan konkreettisesti tänä aikana, niin sehän vain osoittaa sitä, että Lähi-idässä tulee tapahtumaan hyvin suuria asioita, ehkä jo tänä vuonna. Tuosta kun luin, että esimerkiksi tämä, miten uhattu Israel on tänä päivänä, niin 200 000 ohjusta oli Sartolan kirjan mukaan on suunnattu Israeliin. Kun me tiedetään tämä, kuinka pieni maa Israel on, ja sitten tämä edellinen Israelin asevoimien komentaja Kantz sanoi näin, kenraali Kantz, että on niin suuri vaara esimerkiksi Hizbollahin taholta sieltä Libanonista, että jos sieltä alkaa tulla raketteja, niin he joutuu valtavalla voimalla jyräämään heti. Eli kun me tiedetään, että Israelilla on ydinaseet
Ja me tiedetään Raamatusta, ilmestyskirja 9. luku, että sieltä lähtee valtava sota, jossa tulee tuhoutumaan 1/3 ihmiskuntaa. Ja nämä merkit, mitkä siellä nyt tapahtuu Iranissa ja tuolla, niin ne osoittaa vaan, että tämä ajan kello on käymässä hyvin loppuun seurakunnan kohdalla. Israelin kohdalla se jatkuu, niin kuin on puhuttu jo Jeremia 30-luvun mukaan, että Jaakobin ahdistus alkaa, eli tämä Israelin vaikea aika. Ja tämähän sanotaan tässä Jeremia 30, luen vielä jakeesta 7 eteenpäin näin, siitä Jaakobin ahdistuksesta. Voi suuri on se päivä, ei ole sen kaltaista, se on Jaakobille ahdistuksen aika, mutta hän on pelastua siitä. Ja sinä päivänä, sanoo Herra Sebaot, minä särjen ikeen sinun kaulastasi ja katkaisen sinun siteesi. Eivät tee enää muukalaiset heitä palvelijoikseen, vaan he saavat palvella Herraa Jumalansa ja Daavidia kuningastansa, jonka minä heille herätän. Eli tämä on seurakunnan jälkeistä aikaa. Israel menee niin ahtaalle, että se huutaa Herraa apuun, niin kuin Risto siinä toi esiin. Jeesus sanoi, että minä en tule ennen kuin te sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Ja sitten Jumala kääntää kansansa kohtaloon, se tulee tähän vaiheeseen. He katsovat häneen, jonka ovat lävistäneet. Mutta me ollaan tämmöisessä siirtymäajan loppuvaiheessa, että nyt jos koskaan on niin tärkeää meidän uskovaisina ymmärtää ja valvoa myös, että seurakunnan lähtö voi tapahtua ihan milloin tahansa. Se on ihan totta, ja minun tuli mieleen tuossa Matteuksen evankeliumin 24. luvusta, siellä kun Jeesus tuli näkyvällä tavalla, niin se kohta, missä hän sanoi, että etitäänpä se on tuossa 30. jae. Silloin taivaalla näkyy ihmisenpojan merkki ja kaikki maan suukunnat vaikeroivat, kun näkevät ihmisenpojan tulevan taivaan pilvien päällä suuressa voimassa ja kirkkaudessa. Eli näkyvä paluu, kun Jeesus tulee maan päälle. Suuren pasunan soidessa hän lähettää enkelinsä kokoamaan hänen valittunsa 4 ilmansuunnalta taivasten äärestä niiden toiseen ääriin asti. Eli nyt kun puhutaan Israelin ja seurakunnan välisestä problematiikasta, niin nämähän ei tarkoita uskovaisia eikä seurakuntaa tämä, vaan juutalaisia, Israelin heimoon kuuluvia, vai mitä mieltä Antti olet? Joo, tämä on sellainen hyvä paikka, otit tämän esille. Nimenomaan tämä näkemys, että Jeesus hakee seurakunnan vasta vihan ajan lopussa. Ne, jotka siellä olisi jäänyt henkiin näistä vainoista, niin todennäköisesti ei sitten paljon kyllä seurakuntaa olisikaan jäljellä. Koska ilmestyskirjassa sanotaan, että ne voittaa pyhät, siis tämä sielun vietune siellä vihan ajassa. Tarkoittaa, että tappaa siellä olevat pyhät. Tämä on hyvin selkeästi tulee kyllä ilmi sitten taas Jesajan kirjasta. Tässä on niiden avain. Nyt kun tässä sanotaan tässä Matteuksessa näin, että tämä on vanha käännös, tämä on vähän eri tavalla. Mä luen tämän jakeen 31. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhoitansa, kyllä tämä taikalla samoin on. Ja he kokoavat hänen valittunsa 4 ilmalta, taivastan ääristä hamaan toisiin ääriin. Totta kai mekin olemme, veljet, valittuja. Me olemme valittuja pakanoja uskontulomme kautta ja siksi, että meillä on Herrassa jo valkeat vaatteet, vaikka ne ei vielä näykään luonnollisilla silmillä. Mutta tämä suuren pasunan pauhatessa. Mikä on tämä suuri pasuna? Silloin kun Israelissa on nämä syksyn juhlat, ja se alkaa pasunasoitojuhlalla nämä syksyn juhlat. Muuten seurakunta läpi aikansa historian ei ole juuri ollenkaan keskittynyt Israelin syksyn juhliin. Paremminkin on vaan pääsiäinen ja helluntai, ne me ymmärrämme hyvin. Mutta se alkaa siis pasunasoitojuhlalla, ja siinä puhalletaan viimeiseen pasunaan. Ja vasta sitten seuraavassa juhlassa, Jom Kippurissa, puhalletaan suureen pasunaan. Ja nyt mitä Jesaja kirjoittaa luvussa 27, jakeen 12 ja 13. Sinä päivänä Herra karistaa hedelmät maahan, Eufrat virrasta aina Egyptin pudoon asti. Ja te, israelilaiset, poimitaan talteen yksitellen. Sinä päivänä puhalletaan suureen pasunaan, ja Assurin maahan hävinneet ja Egyptin maahan karkoitetut tulevat ja kumartavat Herraa pyhällä vuorella Jerusalemissa. No nyt tästä tuli selkeästi ilmi, ketä ovat tämä Matteuksen evankeliumin luvun 24 jakeen 31 valitut. Tuli ihan selkeästi, että suuren pasunan puhalluksen aikana onkin Israelin vasta tämä lopullinen paluu. Eli kun Jeesus tulee näkyvästi, seurakunta on otettu sitä ennen jo pois, niin tässä vaiheessa alkaa se
aivan sellainen, aivan jokainen juutalainen, mitä elossa on, niin kootaan Israeliin. Ja esimerkiksi Jeremian kirjan luvussa 3, jakeet 17-18. Nämä kuvaa valtavan selkeästi nimenomaan tätä aikaa, kun Israel lopullisesti kootaan. Mä luen tästä 2 jaetta. Siihen aikaan sanotaan Jerusalemia Herran valtaistuimeksi. Ja nyt mä oikein taas pyytään sieltä kaikki kuulijat ja katsojat oikein keskittyvät näihin jakeisiin. Ja kaikki kansat kokoontuvat sinne Jerusalemiin, eivätkä enää vaella pahan sydämensä paatumuksessa. Mä vähän pidätän tähän. Nyt me ymmärrämme, jokainen kansa, niin suomalaiset kuin israelilaiset ja kaikki kansat, jokainen siis kansa vaeltaa pahan sydämensä paatumuksessa koko seurakunnan aikakauden, niin kuin tänäänkin tapahtuu. Ja tulee tällainen aika, että kansat eivät elä vailla pahan sydämensä paatumuksessa. Se tarkoittaa sitä, että Jeesus on tullut, sielunvelin on sidottu. Ja nämä, niin kuin mä joskus leikillisesti sanon näin, että nämä käräjät Joosafatin laaksossa on käyty. Alkaa 1000-vuotinen rauhan valtakunta ja siihen ei sitten astu yksikään jumalaton ihminen siihen alkuun. Sitten jatkuu näin. Niinä päivinä on Juudan heimo kulkeva Israelin heimon kanssa. Ja he tulivat yhdessä pohjoisesta maasta, siihen maahan, jonka minä annoin teidän isillenne perinnöksi. Eli siis minä päivinä. Ihan selkeästi, mitä tässä edellä oli, kun Jeesus on näkyvästi palannut. Ottanut tämän maa-planeetan hallintavallan. Joo, ja mä vielä tuohon Matteuksen 24 palaan vielä vähän aikaisemmin. Siellä on 21 ja 22 jae, että sillä silloin oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ollut maailman alusta tähän asti, eikä tule koskaan olemaan. Siis se on tulevaisuudessa siellä vaivan ja vihan aikana. Ellei niitä päiviä lyhennettäisi, yksikään ihminen ei pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Että tässäkin valitut tarkoittaa juutalaisia, koska niin kuin Juhani luki näistä liitoista, jos Israel tuhoutuisi, se ei toteutuisi. Ne ovat valittuja. Todella tässä Matteus 24 on vielä nimenomaan tarkoitettu, Jeesus puhui juutalaisille. Sieluvelvollisuudessa voisi ajatella näin, ja onkin, että sieluvelvollisuudella on 2 voimakasta suunnitelmaa siksi, että hän saisi olla kaikki tulevat iankaikkisuudet vapaana. Se ensimmäinen suunnitelma on se, että jos juutalaiset tuottaisiin joka ainut, ei olisi niitä, jotka huutaisivat tule Herra Jeesus, sitä näkyvää paluuta. Ja toinen on se, että jos koko maaplaneetta saataisiin sieluvelvollisuuden asuinkelvottomaksi, se olisi ihan sama juttu. Ei olisi ketään, joka huutaisi Jeesuksen takaisin, siis tämän näkyvän paluun. Sieluvelvollisuuden saisi olla ikuisesti vapaana, mutta kummakaan ei toteudu. Ja siinä nähtiin se, että ellei niitä päiviä lyhennetä, ei mikään liian pelastu. Me tiedämme sen hyvin, että nykyisillä näillä ydinpommeilla, atomipommeilla, saataisiin koko maaplaneetta elinkelvottomaksi 10 eri kertoja. Niitä on niin valtavat varastot. Joo. Tässä tämä Raamatun kohta täytyy liittyä tähän, koska sanotaan Daniel 12 ja 1 näin, että siihen aikaan nousee Miikkael, se suuri enkeliruhtinas, joka seisoo sinun kansasi lasten suojana, ja se on oleva ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole ollut siitä saakka, kuin kansoja on ollut, hamaan siihen aikaan asti, mutta siihen aikaan pelastetaan sinun kansasi kaikki, jotka kirjaan kirjoitetut ovat. Eli niin suuri on se. Eli tässä jälleen mennään Israeliin. Joo. Eli tämä on äärettömän tärkeää, nyt kun me vedetään ihan loppusolmua tähän osioon, niin äärettömän tärkeää todella ymmärtää, kun lopunajan tapahtumia ja eskatologisia tapahtumia Raamatusta etsitään, täytyy erottaa Israel vahvasti seurakunnasta. Muuten siinä joutuu kyllä ihan eksyksiin. Ja sitä mä oon yrittänyt tällä ymmärryksellä, mikä tässä nyt on ollut, toivottavasti kuulija ja katselija on päässyt jotenkin käsitykseen, mitä me tarkoitamme, niin tuoda esille. Mutta se on äärettömän tärkeää. Ja sitä paitsi vielä siunaamalla Israelia, niin Jumala on luvannut siunata sitten niitä, jotka siunaavat Israelia. Ja se myöskin antaa avaimen profeetallisen sanan ymmärtämiseen. Joo. Sen tähden me ollaan isojen asioiden keskellä ja toivottavasti
sinäkin siellä, joka katselet tai kuuntelet tätä, niin ymmärrät sen, että myöskin sinulla on mahdollisuus ymmärtää asioita, kun rukoillen nöyrästi pyydät Jumalalta viisautta siihen. Mutta ennen kuin me pannaan tähän pistetä tähän osaan, niin onko teillä vielä joku ajatus sitten Juhanille Antilla tähän loppuun? Joo, nyt kun mainitte tämän siunaamalla Israelia, niin se usein kyllä nähdään valitettavasti näin, että nyt tämä siunaus, ja tämä Abrahamin siunaus, joka sinua siunaa, sitä minä siunaan. Ja joka sinua kiroaa, sen minä kiroan, niin se joskus sanotaan näin, että se koski vain Abrahamia, Iisakia, Jaakobia, mutta ei kansaa. Niin kuin, ei siis kansan siunaamisen kautta olevaa. Mutta nyt kuitenkin on 4. Mooses 24, jakeesta 5 lähtien. Mä luen tämän muutamat jakeet ihan asiayhteyden vuoksi. Nyt tässä on siis kysymyksessä kansa, joka on siellä erämaassa. Kuinka ihanat ovat sinun majasi, Jaakob, sinun asuinsijasi Israel. Niin kuin laajat purolaaksot, niin kuin puutarhat virran varrella, niin kuin aloepuut Herran istuttamat, niin kuin setripuut vesien vierillä. Vettä läikkyy sen vesisangoista ja sen laihot saavat runsaasti vettä. Agagia mahtavampi on sen kuningas ja ylhäinen sen kuningasvalta. Tässä on nyt jo Messias kuninkaasta tällainen profetia jo tuli. Jumala vei sen pois Egyptistä, sen sarvet ovat kuin villihärän. Se syö suuhunsa viholliskansat, heidän luutansa se murskaa ja lävistää heidän nuolillansa. Se on kyyristynyt, se on laskeutunut maahan kuin leijona, niin kuin naadan leijona. Kuka uskaltaa sitä häiritä? Ja nyt sitten lopuksi. Siunattu olkoon, joka sinua siunaa. Kirottu, joka sinua kiroaa. Voi kun tämän aikakauden uskovat ymmärtäisivät tämän, näkisivät, kuinka siunattua se on siunata Israelia. Kyllä, joo. Perheenä me otettu aamurukouksen ja monesti iltarukouksessakin tämä näin, että me siunaamme Israelin kansaa ja toivotamme rauhaa Jerusalemiin. Se on mun mielestä kyllä hyvä rukous. Joo, eli me päättelemme tätä osiota tähän ja sitten seuraavassa me perehdymme paremmin siihen ylöstempaamiseen ja kuolleittenkin ylösnousemukseen ja miten se on suhteessa sitten tähän Jeesuksen Kristuksen näkyvään paluuseen. Eli se on, jos se olisi suoraan selvästi sanottuna Raamatussa, niin ei meidän tarvitsisi käydäkään sitä keskustelua, mutta koska meidän pitää ymmärtää sen kokonaisnäkemyksen pohjalta ja nämä 2 osaa on vähän ollut alustusta siihen, minkä me nyt tässä viimeisessä sitten tähtäämme. Kiitos kun jaksoit olla mukana.